Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammias Adventures. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Todella hieno järvenranta vai mitä? No. Sitähän se on. Ei kyllä uskois näissä maisemissa istuessa sitä millainen historia tällä rannalla on takanansa. Toi järvi tossa mun edessä on nimittäin Espoon Podomin järvi. Ja tossa parikymmentä metriä vasemmalla puolella on yksi Suomen kuuluisimpia murhapaikkoja. Eli neljä nuorta oli tossa 5. päivä kesäkuuta 1960 tullut telttailemaan tuohon niemen kärkeen mun vasemman käden puolelle ja sitten keskellä yötä murhaaja iski ja murhaajaa ei ole tähän päivään mennessä saatu kiinni. Neljästä nuoresta kolme kuoli ja yksi hengissä selvinnyt Nils Gustafsson oli todella vaikeasti loukkaantunut. Oliko hänellä kallon murtumaa ja puukoniskuja ympäri kehoa. Epäiltyjä murhaajia on ollut useampiakin. On esimerkiksi epäilty jotakuta valkoista miestä ja paikallista kioskin pitäjää ja sitten muutamaa kalastajaa tästä järveltä. Ja jopa tuo hengissä selvinnyt Nils Gustafssonkin on ollut epäiltyjen listalla edellisen kerran tuossa 2000-luvun alussa. Tämä on kyllä semmoinen henkirikos, että tämä ei jollakin lailla jätä niin kuin rauhaa. Liekö sen takia, että henkirikos on selvittämättä edelleen tänäkin päivänä. Ja suomalaisessa populaarikulttuurissa tämä henkirikos näkyy. Tästä on tehty esimerkiksi elokuva Puudom. Ja sitten yhtye Children of Puudom on saanut nimensä tästä järvestä. Ja sellainen laulaja kuin Jukka Raitanen myös käsittelee tätä tapahtunutta laulussaansa Kuka murhasi Kyllikki Saaren. Nimestään huolimatta, niin tämän laulun toinen säkeistö menee sillä lailla, että kuka rannalla Puudon järven teki veitsellä kolmen vainajaa, kuka soutajan rannalta poistuvan näki, luota teltan kaatuneen. Se on aika surullinen ja kriipi laulu. Mutta jos osuu kohdalle tämä, niin kannattaa ehdottomasti kuunnella. Siinä käsitellään kolme Suomea kuohuttanutta henkirikosta. Ai. En tiedä, selviääköhän tämä Puudomjärven henkirikos ikinä.
kun jollakin lailla ajattelis, että varsinkin nykypäivän menetelmillä, esimerkiksi vaikka siitä teltasta, mikä on edelleen poliisihallussa, niin voitais saada DNA. Mutta sitten toisaalta kun miettii, niin siinä teltassa on melko varmasti useiden henkilöiden DNA-jäämiä, joten se saattaa kyllä kaatua siihenkin. Linnut ne vaan laulelee ja ei tiedä tämän paikan historiasta yhtään mitään. Joku lentokonekin siellä lentää yläpuolella. Minkähän mallin kone se mahtaa olla? Ja minkä firman operoimaa? Huolimatta, että tämä henkirikos, Puudonjärven murhat, on niin kuuluisa, niin mun mielestä on vähän kummallista, että tälle paikalle ei ole pystytetty minkäänlaista infotaulua tai muistokiveä näistä tapahtumista. Kun jos vertaa esimerkiksi Kyllikki Saareen, niin sinne Kyllikki Saaren suohaudallehan on oikein opasteet isolta tieltä ja siellä on kivi siellä paikalla, mistä ruumis löytyi. No, täällä ei ole niinku yhtään mitään. No, kai sille on selityksensä. Ken tietää. Mutta. Tämmönen paikka tuli nähtyä tänään. Jos sä oot täällä Espoon Oittaan suunnalla liikenteessä, niin maisemien ja historian puolesta tää Podominjärven murhaniemi on ihan käymisen arvoinen kohde. Ainakin tällai päiväsaikaa. Yöllä mä en henkilökohtaisesti kyllä tänne mielellään tulis vaikka mihinkään yliluonnolliseen en usko. Pimeys voi saada meikäläiselle mielikuvituksen vaikka laukkaamaan. Mutta mä luulen, että mä teen nyt sillä, että mä lähden takaisin tonne autolle ja heti jostakin oikein hyvän ruokapaikan ja menen sinne syömään. Ja me nähdään seuraavassa videossa, kuulkaa. Se on morjes.